Antti Habitailta moi. Asutko talossa, jossa on suora sähkölämmitys? Entä onko sun käytössä pörssisähkösopimus? Tai oot miettinyt sellaisen käyttöönottoa, mutta arkailet sen takia, että sähköhinnan vaihtelut on niin suuria? Tai onko sun mielestä sähkölasku ylipäätään liian suuri? Näissä tapauksissa Habitajan järjestelmä voi sopia sulle erittäin hyvin. Me voidaan laskea lämmitysenergian kustannusta 40% ja vapaa-ajan rakennuksissa jopa 50%. Järjestelmä toimii tällä tavalla. Ensinnäkin älylämmitys vähentää kokonaisenergian kulutusta ohjaamalla huonekohtaisesti lämpötiloja tarkasti. Lisäksi se valitsee aina edullisimman lämmöntuottokeinon huonekohtaisesti, eli ohjaa ilmalämpöpumpulla tuotettua lämpöä aina suorien sähkölämmitysten edelle. Toisekseen älyilmanvaihto vähentää kokonaiskulutusta vähentämällä hukkalämpöä, kun tuuletusta säädetään sen perusteella, mikä on todellinen tuuletuksen tarve. Kolmannekseen pörssisähköohjaukset sitten taas laskee sitä käytetyn energian hintaa. Eli väistetään lämmityslaitteiden käyttävää energiaa niiden kalliiden tuntien ulkopuolelle, jolloin se energian keskihinta pienenee. Pörssisähköohjauksen puitteissa voidaan myös ohjata lämminvesivaraajat, sähköautojen lataus ja myös, jos sulla on aurinkopaneelit, ne voidaan ottaa siihen ohjaukseen mukaan, että niiden tuottama energia hyödynnetään talon sisällä mahdollisimman tehokkaasti. Ohjaukset asennetaan nykyiseen lämmitys- ja ilmanvaihtojärjestelmään uusimatta niitä laitteita. Käyttöönotto on tehty helpoksi, ota yhteyttä, niin saat urakkatarjouksen avaimet käteen toimituksesta omaan kohteeseesi. Asennukseen menee about puoli päivää ja se ei vaadi minkäänlaista remontointia. Lopussa sähkölasku pienenee, ympäristö kiittää. Älylämmityksestä, pörssisähköohjauksesta ja älyilmanvaihdosta mä kerron lisää niiden tuotteiden alasivuilla olevilla esittelyvideoilla. Kiitoksia ja moido!